pyystästä sitä sauvaa sen verran. Nyt! Heti! Juuri näin. Juuri. Vittu, oot sä luunet testannut koskaan vielä tomuutta? Se on menossa parin viikon päästä. Laita mulle sieltä arvostusta. Jos saat videolle, niin minä kyllä haluan nähdä. Tämä ei ole ollenkaan tyypillinen niin portsu. Sillä lailla tyypillinen. Tämä on kyllä niin kova mimmi, että... Narttiko se? Nar! On kyllä melkoinen mimmi. Hyvä, Laura. Hyvä tommoset tennarin, niin siellä on mukana. Tennärillä pyssystä puuttuparalla. Se on hyvin todennäköistä, että nyt kunhan mennään Opan kanssa, että silloin kanssa nyt semmoinen vaihe menossa, että kun se tavallaan niin kuin tosi äsken kerroin justiin siitä, että koira oppii tiettyjä asioita, se alkaa haluta tehdä ne itse. Ja sen jälkeen se rupeaa heittäytymään hysteeriseksi, jos voi kun sä vaadit liikaa, jotta se pääsee niistä meidän vaatimuksista. Niin, sehän lähti tuolta. Ne karkaa kaikki. Ihan joka ikinen koira karkaa jossain paikassa. Nyt aiottu, ei ole mitään. Joo, ei varmaan. Laitanko mä hakemaan tai jotain? Mitä? Laitanko mä hakemaan? Kyllä, ja tuotat maahan siellä takana. No niin, nyt rupeaa kiinni. Korven päällä. Täällä annetaan. Tällä Ei ole todellista. Se on aitille tulista. mulla on täällä. Tämä on kaikkien sitten. Tämä on vähän kuin tietokoneelle lasku. Nyt menee kyllä tosi siis. Voi vitsi miten meneekin kauniisti. Kannatti jäljittää. Ihan uskomaton. Hyvä. Katoppa. Hyvä. Nyt auta koiraa. Sanot aina mennä vaan. Nyt saa käyttää sitä voimaa. Juuri näin. Kaksi. Ja nyt maahan, kun rupeaa kääntymään, niin nyt maahan. Hyvä vaan Laura jo maahan. Siellä maahan. Anna uudelleen. Anna käskee uudelleen. Hyvä. Käske Tomu. Hyvä. Vielä. Siitä vain. Heti kun näet, että lammas rupeaa nyt maahan. Hyvä. Ja sitten liikkeelle. Katoppa nyt, miten pysyy pakoetäisyys tämän jälkeen. Nyt se tajuu sitä hupsista. Ei mitään ongelmaa. Tää oli hyvä Tomulle. Tää oli niin hyvä opetus. Hirveä, kun kaikilla muille. Yksi lammas kääntyy päin, toiselle yksi, yhdelle kaksi. On siinä Tomu. Ja taas. Tosi hienoa paineen käyttöä. Hyvä. Ja näetkö miten koira välillä höllää paineen? Tule lauman kanssa vähän lähemmäs, että autat Tomua. Hyvä. Nyt tuli ääni mukaan, tosi hyvä. Hyvä, ja nyt anna vähän aikaa miettiä lampaa. Hyvä. Hyvä, ja nyt pysäytä koira. Anna lampaan miettiä, lähde takaperin rauhallisesti. Ja näin. Hyvä. Hieno. Pysäytä vaan koira, se lähtee se lammas ja taaksepäin. Maahan! Näin. Maahan! Huomaatko, miten fiksusti Tomu käyttää painetta? Tämä on ensimmäinen kerta, kun se joutuu oikeasti miettimään, että mikä se onkin se paine, mitä voi käyttää. Jolloin se ei olekaan sitä oikeasti villoihin käymistä, vaan ilmassa naksuttamista ja sitten äänen mukaan ottamista. Tämä on tosi hyvä kerta Tomulle siksi, että nyt se tajuaa, että se turha höysääminen
niin onkin oikeasti turhaa. Välillä joutuu käyttämään, mutta sitten joutuu myös hölläämään sen paineen. Ja se mitä se tuossa äsken teki fiksusti oli se, että se käänti välillä posken ja antoi sille lampaalle niin kuin aikaa sekunnin miettiä menetkö. Niin joo. Ja kato miten pitää nyt pakoetäisyyttä. Parhaita opettajia toisille on nimenomaan nämä elukat. Aivan sikaa hyvä kerta oli tämä Tomi. Tämä opetti varmaan enemmän kuin koko tämä kesä. Ja nyt se tavallaan se paineen höllääminen ei tulekaan sinun käskemällä, vaan sillä, että se joutuu tajumaan itse, että painetta käytetään vaan reilusti, että tämä homma ei etene. Eli helvetin joutuu. Tämä oli tosi rankka keikka.